Sano sitten kun lentää. Eikö näytä siltä? No mä ajattelin, että tää voi olla se epic. Epic pettymysbossi. Jaa, tohon varmaan mennään ja sit lennetään näkin. Aha. Sano sitten kun pistetään arvia. Joo. Dominus of the Red Legion, Annihilator of Suns, Razor of a Thousand Worlds, Slayer of Gods, Parker of the Night. Nää vitun cutsceneit. Se jotenkin tuntuu niin pahalta aina. Pelissä helvetin muista framit. Katsen 30. I have become legend. Joo, se on Razeri. Vittu se alakerralla se pitää lukea Sponsored by Razer. Eli sit kun se hyppää ilmaa ihan just nyt amu arvesi. Noin, se on nyt immune. Tuu tänne. Me saadaan valoa. Astu täällä. Noi vittu. Joo. Siksi tää onkin helppo. No me ei nyt voida tehdä selle mitään, kun sen pitää mennä vaihtaa formia. Se ei kuulu yleensä noin nopeasti tehdä damagea, kun se vielä puhuu ja immunessa sille. Moi. No tulla vaan valmiiksi. Eiku. Ne pitää tappaa tietty määrä, että se tulee. Tai tästä aluksesta, jotka tulee, niin ne pitää tappaa. Alright, sitten kun hyppää vai? No niin. Joo, sit kun se hyppää taas ilmaan. Se ekka hyppää tähän. Ja sit se hyppää ilmaan. Hyvä, että sanot. Nytte. No, ai se kuoli! Mitä se, eikö se kuollu jo? Se kuoli! Kohta varmaan kaatuu vaan. Ei, se vielä näyttää sen hahmo on sellainen, että se räjähti. Et se niinku kuoleman näköinen, että se on niinku räjähtänyt. Ja. Ei vittu, rikottiinko mä tän? Tässä pitäis olla animaatio, että se kuolee. It's alive! Nyt on pakko näin. Ei, tässä pitää olla animaatio, että se ottaa tota uutta. Niin se varmaan niinku no. Lataa itseään, mutta kun se on kuollut, niin ei se voi. No niin, nyt se kuoli. Ripos. No, eikö se ollut hyvä boss? Hieman. Antiklimaattinen lopetus, mutta... Hello. Joo. Katoit sä, kun rikottiin bossi? Mä just käynyt se striimin sille, että siellä on sille... Ei vittu, että oli antiklimaattinen. Joo, siis... Me tapehtiin boss, tai ekan kerran laitettiin se niinku toiseen, tai no puolet HP.